No hyvät mietteet on osaa treenata hyvissä olosuhteissa ja tässä vaiheessa yleensä niin jengillä on vähän tankki tyhjä pitkän kauden jälkeen, mutta nyt on aika hyvä virina ollut. On vähän uusia pelaajia, se tuo semmoista uutta virinää ja tietysti pelastus on se tässä jaksolla, että on saatu nyt pari harjoituspeliä, yksi nyt jo pelattu, niin se on aina mukavampi treenata, kun on vähän peliä tiedossa. No ei se oikeastaan mitenkään, että tietysti me ei mitään niin kuin semmoisia mitenkään syvällisiä taktisia asioita, kun ei valmistauduta mitään tiettyä vastustajaa vastaan, että yritetään vaan niin kuin luoda nuorille ja testipelaajille semmoinen olotila, että on turvallista pelata, näyttää niitä sitä omaa osaamistaan, eikä takertua mihinkään tiettyyn yksittäiseen juttuun, mitä nyt pitäisi yrittää, että oikeastaan, että mennään aika rennosti pelaamaan ja sitten kun tietysti kun ollaan ulko-olosuhteissa, niin ei tuolla hirveästi seisoskella, että me vaan niin pidetään pallon liikkeelle ja hommia. Oli meiltä hyvä peli. Saatiin me nyt jotain vastauksia testipelaajan suhteen, että itse asiassa testipelaaja pelasi paljon paremmin kuin mä odotin. Mutta että siellä on sellaisia tiettyjä asioita, mitä niissä testipelaajissa katsoo, että kuinka hyvin ymmärtää peliä ja siihen saa aika hyviä vastauksia. Mutta olin tosi tyytyväinen siihen tapahtumaan, että se oli aika vauhdikas peli niin kuin vuoden aikaan nähden. Ja säästyttiin loukkaantumisesta, päästiin kaikkia pelaajia käyttämään, niin kyllä se niin kuin täytti tavoitteet. No mä ehkä odotan vähän kovempaa peliä, että tietysti Lahtikin tulee aika nuorella ryhmällä, mutta mä odotan vähän kovempaa peliä, että tietysti vähän samanlaista peliä siinä mielessä, että meillä on varmaan aika samat pelaajat pelaa ja saadaan niin kuin tavallaan semmoinen hyvä rento kokonaisuus mitä viimeksi, mutta tietysti näiden joidenkin testipelaajien osalta niin tiettyjä juttuja, mitä siinä haluaa nähdä, että me oltiin esimerkiksi aika paljon niskan päällä VPS:ää vastaan eikä jouduttu hirveän paljon puolustamaan, niin toivon, että Lahti olisi sillä lailla hyvällä jalalla, että pistäisi meidän todella ahtaalle ja me nähtäisiin ne ääritilanteisiin nuo tietyt testipelaajat ja saadaan siinä mielessä vastauksia lisää, mutta en mä oikeastaan mitään, toivon vaan, että pojat pysyy nyt ehjänä ja tässä on vähän flunssaa liikkeellä, niin että ei jouduta rasittamaan niin kuin kaikkia pelaajia tai joitakin pelaajia liikaa. Varmaan kuullaan. Ja hyvin se etenee, että tietysti meillä rakentui se viime kaudella jo aika paljon, että meillä tuli Ruben Ajara tuli viime kauden puolella jo ja Lukas Rangel tuli viime kauden puolella ja nyt on tehty Issa Thiav ja varmaan tässä tulee ihan lähiaikoina niin kuin jo muutama tai oikeastaan taitaa tulla pari pelaajauutista ja sitten mä luulen, että sen jälkeen se jää aina vähän nähtäväksi, että ei siinä semmoista hirveätä aikataulua pysty aina rakentamaan, että tietyt pelaajat antaa vastauksia, kun ne antaa ja se rakentuu sitä myötä, mutta meillä on hyvä kokonaisuus nyt jo, mutta että tuonne toppariosastolle, eli keskuspuolustajaosastolle, sinne me tarvittaisiin melkein kaksi pelaajaa lisää, että siinä meillä on vähän vajausta. Muuten meillä on ihan hyvä tilanne jo nyt.